Loistavaa. Hyvää päivää YouTube. Hyvää päivää YouTube. On. Mikä päivä on? Tänään on maanantai. Kello on 7:30. Siltä väliltä. Paistaa aurinko ja hyvä sää sillä tänään. Kiitos muuten kaikille tilaajille. Teitä on tullut yllättävänkin paljon näin pienessä ajassa, jolla olisi viikkoa vlogattua. Mä ajateltiin, että nyt tulee ehkä just se 2, 3, 4 ja nyt niitä nyt on on 12. Ei se nyt mikään maailman isoin määrä olla, mutta me ollaan kaikille ihan helvetin kiitollisia. Teitä on aika paljon. Tää saa meidät vaan jatkamaan tätä kuvaamista. Positiivista, että teitä on noinkin paljon. Miten me ollaan? No, me ollaan pahoitellaan nyt ensimmäisenä sitä, että me ei saatu Pavetsua lauantaina, kun Siinä kävi, ja samalla pahoitellaan sitä, että ei saatu sitä kännivlogia aikaisiksi, koska siinä kävi silleen, että me aloitettiin aikaisin, me ei oltu nukuttu yö. niin, me valvottiin koko edellinen yö, me alettiin 11 aikaa aamulla jo dokaa, ja me taidettiin sammua jo jossain 3-4 aikaa päivällä. Ei muista yhtään. Tyyliin jotain tollasta, ei mitään muistikuvia. Niin, me nyt päätettiin tällainen pieni pahoittelupätkä tähän kanssa. Ja Niin. no Pavetsun kanssa me puhuttiin jotain, että me tehtäisiin ehkä myöhemmin. Se siitä ei ajankohtaa meitä sovittu vielä. Niin. Ja silleen. Sitten, no mitä me ollaan tässä viime päivät tehty? Sä oot pelannut lolia ja mä kävin itse asiassa tänään pääkaupunkiseudulla, kävin Helsingissä vähän kattelemassa. Ei sillä nyt ihmeempiä. Peruskuulumiset ja Niin. tää kattoo ensi viikonloppuna koittaa saada sitä kännivlogia. Mulla on synttäryt tossa torstaina. Varmaan tulee sit torstaista jotain videoa sitten. Niin. Mietittiin tossa, me tehdään vissiin Niko videokuvaa mua, kun mä lupasin tehdä Nikolle kakun. Niin. Tonttu vähän leipoo ja Joo, sitten, no. Mitäs tässä nyt enää voisi hirveämmin höpöttää, niin oot sä muuten miettinyt milloin sä teet sit lolivideo? en mä Lolin pelaamisvideossa mä en ole vielä päättänyt, että kun se on vaan siitä, että kun me löytäis ohjelma, millä mä kaapattais mun näyttöä, kun mä pelaan. Räpsi. Niin, no, me katsellaan sitä, niin Niin ja sen pitää sikäli katsoa, meitsillä on vaan läppäri, niin miten se jos mä sitten teenkin silleen, että mä tätä ohjelmaa ja mä teen sen kuvaan sen kotona, kun mulla on vähän parempi netti ja kone. parempi kone netti. Niin mä kuvaan sen siellä, niin sitten, mutta editoidaan varmaan Nikolla se sitten. Ei siinä. Eihän taas. Tuolta löytyy tilausnappi, tilatkaa. Tilatkaa. Ja tykkäysnappi löytyy kans sieltä. Sieltä löytyy. Ja sitten löytyy myös kommentoinnit tuolta alapuolelta. Sieltä löytyy ne kaikki tärkeimmät. Mut jos ootte nyt kattonut meitä videoita ja tykkäätte ja tälleen, niin tilatkaa ihmeessä. Me tehdään lisää videoa tässä lähipäivinä. Varmaan ehkä huomenna ehkä saattaa, mutta viimeistään silleen, no huomenna tulee ne jutut, niin me tehdään viimeistään keskiviikkoon, kun muuta vastaa se kakku, niin silloin tulee ehkä just video. Ja heittäkää nyt kommentteihin, jos te haluatte, että me tehdään jotain asiavlogeja tai mikä teitä kiinnostaa, että mistä te haluatte, että me tehdään. Niin kyllä me itekin yritetään keksiä jotain, mistä me tehdään. Niin, kyllä me ite keksitään suurin osa, mistä me tehdään, mutta Kyllä me otetaan teidänkin toiveet huomioon, että tehdään näitä videoita katotte, niin miksi te ette sais kans osallistua siihen päätökseen, että mitä te haluatte katsoa. Ja ne ketkä näkee tämän videon ensin, niin sitten kun menee sinne kanavalle, kun on tilannut sen tai ei tilaa, niin löytyy se tuoltakin se Kaverukset blogaaseen, mistä pääsee sinne kanavalle. Niin tietenkin sieltä pystyy katsomaan miten tapaan kaverukset. Tutustut meihin ja näin, ja sieltä löytyy meidän aamuhöpinöitä ja sitten löytyy meidän kauppareissu. Aivan loistava. Mut joo, tästä tämän päivän video. Tilatkaa meidät. Subatkaa, kommentoikaa. Joo, me ollaan sanottu se liian monta kertaa, mutta se on tässä. Morjesta. Morjens.